Heippa hei ja tervetuloa kanavalle HP Planerointia ihan sika pitkästä aikaa. Tän viikon edellistä viikkoa ei tule edes videoilla näkymään, koska mä en jaksanut sitä kuvata, mä täyttelin sen ihan omassa rauhassa. Mutta nyt mennään tälle viikkoon. Tää on kesä heinäkuun taitteeseen. Mä tiedän, mä oon tosi jäljessä. Mä en tiedä, miten paljon HPtä on nyt kesän osalta tulossa, mutta toivottavasti jossain vaiheessa tulee edes jotakin. Mutta mulla on nyt käytössä ihanien tyttöjen Nox Papers. Voi ei, mä unohdin toisen niistä nimen. No, mutta Nox Papersin kitti, joka on siis tää merenneidot. Ennen kuin kesä alkoi, he kyselivät, että minkälaisia kittejä me haluttais. Ja mä sitten laitoin sinne, että mä haluan tämän pinkkiä ja hedelmäistä ja jotain. Mä muistan, mitä mä kirjoitin siihen. Ja sit ne teki tämän kitin. Ja tää kitti oikeasti, tää on tehty mun lempari kliparteista, mitä kesällä oikeasti voi olla. Ja ne teki tästä, on niin ihana. Siis ainut, mistä mä en tykkää, on toi tyttö, koska mun mielestä toi tyttö näyttää ihan bitch. Mutta ihan sama, se on merenneito, joten se on pakko olla ihana ja kiltti kaikkia ihmisiä kohtaan tai muita merenneitoja, en mä tiedä. Mutta anyhow, mä päätin, että mä laitan holofoilia tämän kitin kanssa, koska tuossa noissa yksityiskohdissa oli tommosia juttuja, mitkä oli vähän semmosia hopeisen holofoilia värisiä, en mä tiedä. Mutta anyhow, mä ostin tämän kahden extra arkin kanssa, ne pienet dekoarkit, mikä näkyy tuossa alussa. Mulla oli niin paljon asiaa, että mä oon ihan jäljessä näiden juttujen kohdilta, mutta ei se haittaa. Sivusuikaleeseen meni tuttuun tapaan ruokalista, ja sitten siinä meni telkkarilista, ja sitten mä otin muutaman dekon. Toi foilattu simpukka on Simply Gildediltä, se sopii mun mielestä tähän kittiin ihan loistavan ihanasti. Tässä kitissä ei ollut glitterisuikaleita, joten mä kaivoin glitterisuikaleita stasheista. Nää on Planner Pixie Co. muistaakseni. Mutta niissä oli ihan siis täydelliset värit tähän kittiin, katsokaa nyt, nämä sopii niinku oikeasti. Oh. Ja sitten nämä otsikkosuikaleet on ihan sairaan vanhaa Stella Bow Sticker Co. Meinasin unohtaa nimen. Hän oli vielä student planning silloin, kun mä oon ostanut nämä päivien peittotarot. Mä en osata varmaan, onko sillä tätä mallia enää saatavilla, mutta sieltä ne kuitenkin on. Dekoja laitoin tonne ylös ja sitten vielä tommoset Sadie Stickersin mitkä liian foilatut rusettisuikaleet. Siinä oli pohja valmiina, ja nyt mennään maanantaille. Meillä oli tarkoitus olla maanantaina kivaa ohjelmaa. Tämä on jotenkin niin hassu edes tehdä tätä voiskaan, koska tästä on niin kauan. Tämä on oikeasti kesä-heinäkuun taitteeseen osuu tämä viikko, mutta koska mulla oli tämä kitti, niin mä halusin ihan ehdottomasti tämän kuvata. Voi olla, että mä kuvaan vielä seuraavankin viikon kesälomasta, koska siihen mulla on tosi ihana foilattu. Mun mielestä se oli foilattu kitti, niin voi olla, että mä senkin kuvaan, en oo ihan nyt sata varmaan, se riippuu ihan, että jos mä jaksan, mutta mä yritän jaksaa, koska mulla on pitkästä aikaa vähän parempi fiilis. Maanantaina me tosiaan käytiin Ikeasta hakemassa se uusi telkkaritaso, koska mun mies oli ostanut ne kaiuttimet. Tästä te ette tiedä välttämättä, jos ette englanninkielisiä videoita katso, mutta siis mun mies meni ja osti 5.1, taisi olla ton nimi. En mä tiedä. Mutta anyhow, 5 isoa kaiotinta ja sitten tommonen vahvistin viritin juttu, mikäli en tiedä sen nimeä. Niin hän osti semmoset, niin me sitten käytiin ostamassa uusi telkkaritaso, että me saadaan ne kaikki mahtumaan. Ja meillä oli nappulan vikaneuvola maanantaina, mikä oli tosi surkeata, koska piti sanoa hyväiset, jääsyväiset sitten sille meidän ihanalle neuvolatädille. Ja sitten kun me tultiin himaan, niin sitten me ruvettiin pistämään sitä olkkaria kuosiin. Mun mies rakensi sen TV-tason ja sitten pistettiin noin kaikki paikoilleen. Telkkari on nyt seinällä. Toivon, ettei se ikinä koskaan romahde siitä alas, koska sit harmittaa. Mutta tiistai-aamuna sitten mun mies rupesi asentamaan niitä kaiuttimia. Meillä meni niin myöhään noiden kaikkien muiden juttujen kanssa sitten maanantaina. Ne on nyt kaiuttimet, ja siis nämä kaiuttimet on ihanat. Siis en mä sitä sano, mutta hui kauhean, ne on ihan järkyttävän isot. Jos sä seuraat mua Instassa, niin sä oot saattanut ne kaiuttimet joitakin kertoja nähdä, koska ne aina välillä näkyy noissa mun storiseissa, jos mä laitan kuvaa siitä, että miten mä olkkarissa puuhailen. Tiistaina mä lakkasin mun kynnet, en tiedä edes, että millaiseksi mä olin ne silloin tehnyt, mutta oli ollut tosi sateinen päivä, niin me ei oikein tehty mitään muuta kuin hengeltiin himassa, niin merkkasin nyt sitten ihan kaikki pienetkin asiat, koska meillä ei oikeasti hirveästi ollut ohjelmaa. Mun kissat rupesi tekemään jotain, mä en tiedä mitä ne tekee, koska mä en näe niitä enää kulman takaa, ja musta tuntuu, että ne tekee jotain tuhmuuksia tuolla.
Mut joo, mä kuvasin ja editoin, toi planneri on Strawberry Lime Designilta, mä en usko, että sitä saa enää, koska se on ostettu jo pari vuotta sitten, mut silloin oli tätä samaa Clifartia joskus käytössä, mulla taitaa olla hänen kitti vielä käyttämättömänä, koska mä vaan hoardaan sitä, koska se on niin ihana, mä en halua käyttää sitä, ja kyllä mä ensi kesänä mä käytän sen, koska katsokaa nyt siis, te näette vasta 2 päivää valmiina, mutta tää kitti, oh, tää on niin ihana, tää niinku siis ihan oikeesti hands down lempparikitti, niinku koko kesältä, oikeesti, tää on niin ihana. Keskiviikkona tehtiin aamusta kahvit ja ruokalistaa miehen kanssa yhdessä, ja sitten lähdettiin käymään pienellä ajelulla. Tämä oli vielä sitä aikaa, kun mä aktiivisesti kävin ajelemassa, jotta mä opin ajamisen taidon. Nyt mä ajelen silloin, kun mä huvittaa, ja kerään voimia viimeiseen rutistukseen, että mä saisin sen ajokortin, mutta siitä sitten joskus ehkä jouluna lisää. Mua ei kiinnosta enää se ajokortti ollenkaan, mutta ihan sama. Mä löysin muutaman seven vaatteen, noissa on jotain mekkoja, niin mä ostin sitten itselleni jotain semmosia kesän varten, niin on sitten kiva. Kiva olla, kun on lämmin ja voi käyttää mekkoja, ja mä päätin, että sille ei ole mitään väliä, miltä mä näytän, jos mulla on hyvä olo, niin se on kaikkein tärkeintä, ja näinhän se pitäisi mennäkin. Esikoiselle tuli kaveri yökylään, ja niillä oli omat jutut menossa, joten me katsottiin sitten leffaa ton mun keskimmäisen pojan kanssa, me katsottiin Chef, missä on siis Happy tosta Iron Manista, Jean Favreau. En tiedä, mitä sen nimi sanotaan, mutta mä sanon sen noin, ja jos se on väärin, älä korjaa mua. Se on mun tyyli sanoa. Kaikilla on oma tyyli. En mä tiedä. Mutta ihan sama, siis niin hyvä. Jos te ette ole nähnyt sitä, se on Netflixissä, ainakin pitäisi olla, koska se silloin vielä oli, en mä tiedä. Anywho, niin siis oikeasti se oli niin hyvä. Siis niin hyvä. Voi suositella lämpimästi, jos haluaa semmoisen hyvän mielen elokuvan katsoa, vaikka huonon päivän päättäjäksi, niin ehdottomasti. Joo. Tuonne toiselle puoliskolle viikkoon mä tein saman, mä laitoin glitterisuikaleet, mä laitoin päivinpeitotarrat ja mä laitoin noin dekot tonne, jotta mä sain peitettyä sen ruman whiteoutin. Mä en ole löytänyt whiteouttia, mikä toimisi HP:ssä, mutta sille mitään väliä, koska HP loppuu joulukuussa ja mä en enää käytä sitä, tätä planneria sitten sen jälkeen. Mutta mun piti sanoa jotain, nyt mä katosin. Ei, sinne se ajatus meni, se tuli ja se meni, se vaan fiu, tosta mun ohi. En mä muista enää, mitä se oli. Ai niin, nyt mä muistan. Mä en laittanut tähän mitään päivämääriä, koska niin kuin näkyy, niillä ei oikein ollut mitään tilaa. Niin mä jätin, koska edellisviikolla päivämäärät kuitenkin näkyy ja seuraavalla viikolla, joten mä voin ehkä sitten päätellä joskus vanhana, kun tätä selailen, niin tietää, että mitä tapahtuu. Me käytiin Helsingissä ajelemassa. Mulla oli ajotunti Helsingissä, koska mun mies on sadisti. Ei vaiskaan, mä halusin ajaa sinne, koska mä en ole ikinä ajanut siellä. Niin me käytiin hakemassa noita makusiirappia, mitä me käytetään kahveissa, tuolta Kremasta. Ne tällä hetkellä on auki. Sata varmasti sillä, että jos sä tilaat, niin sä voit hakea ne sieltä, mutta mä en oo varma, että onks niillä se myymälä siellä auki. Sitten sen jälkeen, kun me oltiin siellä käyty, niin me mentiin tai siis mä menin näin tarkastukseen ja tilaamaan uudet lasit, koska oli aika. Mun edelliset lasit oli niin niin vanhat. Mut joo, ne mä tilasin, ne mä sain jo kauankaan sitten. Mut anywho, sen jälkeen me tehtiin ruokaostokset ja mä sain Sadie Stickersin tarrat. Mä olin tilannut sieltä jotain noita semmosia grabbageja, niin mä sain ne. Ja sitten perjantaina mun mies teki meille aamupala. Mä en tiedä, tekikö se meidän koko perheelle vai sitten, että syöikö lapset erikseen, että me syötiin vaan kahdestaan mun miehen kanssa. En muista. Mut koko aamu meni siinä, että mä järjestelin tarroja. Mä levitin ne kaikki tarrat meidän sängylle, koska miksi ei. Ja sitten mä rupesin järjestelemään niitä. Ja mä en siivonut niitä siitä. Mm-hmm. Ne vaan jäi siihen sängylle levälleen, koska miksi ei. Mm-hmm. Niitä oli kiva siivota sitten kotiin, kun tultiin illalla. Me prepattiin kaikki safkat, me oltiin sovittu, että me mennään päiväksi tuonne meidän ystävän luokse, me ei oltu nähty niin pitkään aikaan. Me käytiin jollain pikkukävelyllä mun mielestä tossa vähän aikaisemmin, mutta sitä ei lasketa, niin kuin ihan just sitä ei lasketa, koska mä en päässyt syyllittelemään vauvaa ja mä en päässyt halaamaan mun kaveria, enkä mä päässyt mitään, niin me oltiin sovittu, että me nähdään ja me mentiin sinne ja sitten miehet grillas ja me vaan sit, me naiset vaan hengattiin ja chillattiin ja mä halailin mun kummityttöä niin paljon, että ihan oikeasti mä sain mun kiintiön täyteen, että mä kestän taas hetken, että jos ei nähdä, niin kaikki on hyvin. Viikonloppu banneri mä laitoin tohon.
Ja sitten mä laitoin siihen muutaman tommosen foilitähtijutun. Ja sitten rusetin, jotta siinä olisi vähän jotain ekstraa, koska mä oon vähän ekstra. Mä nukuin pitkään, koska edellinen päivä oli ollut rankka. Se on aina rankka, kun on ollut jossakin muualla kuin kotona. Ja viikonloppuisin nukutaan pitkään, joten... Sitten mä olin nukkunut niin paljon, että mulla oli semmoinen olo, että no niin, nyt on aika tehdä jotain. Meillä on DC-fiksit ollut tuossa meidän keittiössä pöytätasoilla, noilla sivupöydillä. Siitä asti, kun me ollaan tänne muutettu, me vaihdettiin ne silloin muuton yhteydessä, koska ne oli niin kauheassa kunnossa ne edelliset, ja ne pöytätasot meidän muistinkuvaan mukaan oli ihan hirveässä kunnossa, että niitä ei voi edes katella. Ja koska tämä on vuokra-asunto, niin vuokranisäntäjä ei ole suostunut vaihtamaan niitä pöytätasoja. Mä sitten päätin, että mä haluan ne pois, ja jos ne on ihan kauheat ne pöytätasot, niin sitten me käydään hakemaan uudet DC-fiksit ja laitetaan niihin sitten jotain muuta, mutta mä olin kyllästynyt siihen puukuvioon, koska siinä oli naarmuja ja se oli kulunut ja se oli oikeasti vain, kun se oli 9 vuotta ollut. Niin me sitten ruvettiin repiin niitä, me meni joku 3-4 tuntia siihen, kun me revittiin ja puunattiin ne keittiön pöydät, koska se liimapinta jäi siihen aika hyvin, vaikka meillä oli sitä liiman poistajaa, mutta sekin jättää sen vähän limaseksi, niin niitä pöytiä piti pyyhkiä aika paljon. Lisäksi ne on ihan eri materiaalia, niin kuin kaikki 4 pöytää, mitä siellä on, ne on kaikki eri materiaalia. Ne ei ole niin pahan näköiset, mutta että... ei ne kyllä hyvänkään näköiset ole, mutta ne on nyt semmoiset, että keittiö näyttää ihan uudelta, se on valkoinen ja... That's fine. Mä oon ihan okei tämän asian kanssa. Meillä taisi olla nacho-ilta lauantaina, ja me katsottiin 2 veljestä, tai Two Brothers, mä en tiedä, onko se suomennettu 2 veljestä, mutta siis me katsottiin semmoinen, siinä on tai tiikereitä, ei ollut kauhean hyvä, mutta olihan se sepä, en mä tiedä. Mutta anywho, jostain syystä mulla siitä tuli semmoinen tosi kiukkupäivä sunnuntaina, koska hormonit, ne on pakko olla ne hormonit, koska naitella ei voi olla huonoja päiviä, jos ei ole hormonistakin, en mä tiedä. Mä nukuin ihan sika pitkään, siis tosi tosi pitkään, ja mun mies sitten otti lapset ja ne lähti leikkipuistoon useammaksi tunniksi. Mulla oli sitten omaa aikaa, mä katsoin P.S. I Still Love You, ja mä siivosin mun noita askartelun laatikoita, mä heitin turhat roskiin ja järjestelin ne uudestaan, niin mä sain sitten vähän enemmän tilaa, ja illalla käytiin tekemässä Jätski Challenge, otettiin leffaherkut ja katsottiin It, mun esikoisen ja mun miehen kanssa. Kaikki tarrat, mitä jäi jäljelle, on nyt tässä, ja muutama deko ja muutamia tarroja siellä täällä arkeissa, mutta se on nyt odotettavissa. Ja sitten vielä vähän close-upia, koska mä haluan heilutella tätä foilia teille, koska siis holofoili sopii tämän kitin kanssa niin hyvin. Siis tää on yksi mun lemppari aukeamista, mitä mä oon ikinä koskaan tehnyt. Kattokaa tätä. Ja Nox Papers aukeaa 1.10, joten kannattaa olla kuulolla Fasessa tai Instassa. Kiitos tosi tosi paljon seurasta. Me nähdään hyvin pian toivottavasti taas uudestaan. Heippa!